Ja sä olet, oi Lotta, sä et olekaan kipeä. No mä vähän, mutta mä ajattelin, että mä tuun tartuttamaan sut. Okei. Okay. Oot sä jo sen uuden puolueen perustanut? Herran aika, sä oot aika hyvin ajan tasalla. Oon, oon, siis Lotta Party, Lotta Party. Viittasin tästä asiasta ehkä 13 minuuttia sitten. Joo, Lotta järjestö, Lotta Party. Kun mä ajattelin, että jos siellä olisi puoluesihteerin paikka auki. Oh, absolutely. Onko? Todellakin, joo. Joo. No mut... Mitä asiaa sä ajat? No mä en ole sitäkään kysynyt. Se on tavallaan sekundääristä, että se mietitään sitten puoluekokouksessa yhdessä porukan kanssa, niin kuin Timo Soini sanoisi. Et tärkeintä on nyt vaan, että on olemassa Lotta Party. Joo. Ja minilotat ja näin poispäin. Mitä? Ja minilotat ja näin poispäin. Eikö ne on pikkulotat? Ai ne on pikkulotat. Niin, okei. Okay. Niin, mutta Lotta, mitä sä odotat tältä illalta? Mä oon menossa jakamaan palkintoa. Mä tiedän, me nähdään lavalla pikkuin. Lähinnä se, että luenko mä oikein sen nimen sieltä, että jos mä sanon jotain ihan muuta yhtäkkiä. Niin, kun susta ei koskaan tiedä. Mä ajattelin, että se olisi semmoinen hauska urheilugaala-draamatyyppinen hetki. Et väärälle ihmiselle, niin joo. Ihan silleen vaan keksisin, että tämä meneekin tänään tälle. Niin. Mut hei, enjoy, ha det så bra. Ja ei kai tämä nyt mene mihinkään telkkariin, kato siitä puoluekokouksesta, koska me pidetään. No mä ajattelin, että jos sä voisit vaikka ruveta liikenneministeriksi, mä ajattelin, että olisiko se semmoinen sopiva sulle. Niin, Y-juna takaisin. Niin. Joo, Y-juna takaisin, hyvä. Jes, kiitos.